Moi kaikille, Elias täällä. Ja tämä on Oliver. Ja nyt me tehdään yksi nuotti. Yeah. Niin kun se tekee nuotti, niin se pitäisi laittaa kaikki nämä puupalikat tommonen neliö. Yes. Ja täällä nyt Oliver valmistelee pieneen syttyyn ja se auttaa tulen syttymästi. No se otti vähän aikaa, mutta nyt se palikka on syttyneet. Niin nyt se palaa vähän, mutta nämä puupalikat on vähän Siis fuktia. Mikä se on? Tää puupalikat on vähän kylmää, niin se voi ottaa vähän aikaa, että se syttyy ihan huolesti. Nyt me täytyy odottaa vähän. Joo, nyt me odottamme, että se syttyy Varmaan 5 minuuttia. varmaan vähän. Joo. No niin, nyt on tämä juttu ihan syttynyt ihan hyvin. Niin. Me on laitettu vähän lisää puuta, niin se pitäisi olla ihan hyvä nyt. Tää designi on ihan hyvä, kun sä palaa puuta, koska tässä reikiä tulee ilmaa sisään, niin sitten se palaa hyvemmäksi. Nyt se... No, jos se vähän kaatui tää koko kasa, niin se ei ole ihan hyvä. Se ei pala niin hyvin enää. Joo, mutta tämä on yksi syys, miksi me Suomessa tarvitsemme niin paljon siis luontoa. Joo. Juu, tässä Suomessa me myy ihan paljon puuta eri maille Euroopassa ja koko maapallolle. Tässä Fagervikissa puita on ollut tärkeää, koska ne on ollut mikä on laagat. Tehnyt rautaa. Tehnyt rautaa esimerkiksi. Okay. Jos sä palat puu, niin se on se on hyvä luontoon, koska se on hiilidioksidineutraali. Koska kun se kasvaa luonnossa, niin se ottaa hiilidioksidi ja pistää se siihen puun. Ja kun se palaa, niin kaikki hiilidioksidi menee takaisin. Niin se on hiilidioksidineutraalinen polttoaine. Kun se polttaa tää tulipalo, niin se on hyvä, jos se tuulee vähän, mutta ei liian paljon. Koska kun se polttaa, niin se saa enemmän energiaa polttaa. Mutta jos se ei tuule, niin se ei ihan ihan sama juttu ole. Joo, ja tässä on yksi esimerkiksi, jos te näette. Sure. Ja kauan ennen sitten ihmiset vain vanheivat. Joo, ja se teki paljon vahinkoa ihmistölle. Me olimme vähän nälkää, niin me pistää vähän makkaraa paistamaan, niin se tulee hyvin. Joo. Ja tää on yksi tyypillinen talviruoka Suomessa. Sure. Joo, nyt kun tää tulipalo on vähän rauhallisee, niin se tulee ihan paljon savoa. Ja jos se saa se silmille, niin se on vähän, se sattuu vähän.
Tai aika paljon. Ja sitten se itken vähän. Tai Ja se ei ole kiva. Ja se on tärkeää, että sä suljen tämä palo ennen kuin sä menet pois. Noin. Vaikka sä oot laittanut lunta päälle, niin älä mene ihan nyt pois. Niin jos se olisi ottanut palon vielä, niin se ei mene. Ja tämä on yksi syys, miksi me Suomessa tarvitsee... Oho, tämä on vähän fail. Borde jag spara det så sen har jag på slutet.